Takanani on Suomen pisin kuusi. Se on seissyt tuolla paikalla jo 150 vuotta ja päättänyt kurkottaa yli 45 metriin. Mennään katsomaan, miltä maailma näyttää tuon uljaan puun latvasta. No sehän on runkomuodoltaan mahdottoman hyvä yksilö, et kun sehän on rinnan korkeudeltaan vain 58 senttiä läpimitaltaan, mutta se jatkuu hyvin samanpaksuisena hyvin korkealle. Eli runkomuodoltaan hyvä ja myös aika vähäoksainen ja siinä kun ei ole tosiaan mitään paksuja mutterioksia ja oksakulmaltaankin se on myöskin hyvä. Eli se on valioyksilö. No, tämä löytyi 90-luvun alussa, kun oltiin perustamasta tämmöistä metsän puuston mittauskoealaa ja siinä se sitten koepuita mitattaessa löytyi, että se oli näinkin pitkä. Ja silloin jo se oli muita pitempi? Silloin se oli selkeästi muita pitempi. No se on tietysti perimältään hyvä ja sitten tämä kasvupaikka, missä se kasvaa, niin se on lehtomasta kangasta. Kuuselle hyvä rehevä paikka ja sitten se tietysti sijaitsee tällaisten kumpareiden välissä. Niiltä valuu ravinteita aina tällaiseen niin kuin notkon pohjaan. Muutkin puut on tässä ympärillä hyvin pitkiä. No, kuuset on 40 metrin luokkaa ja männyt 35-36 metrisiä. No tietysti se riski aina on, kun se on muita hieman pidempi, niin että se myrsky kaatuu ja toivottavasti se siinä vielä pystyssä pysyy ja pitkään. Thank you.